Oh my god, I stand by my word, että ei ole olemassa yhtä kamalaa lentokenttää kuin New Yorkin lentokenttä. What is your favorite airport and what is the worst? JFK is the worst. Really? That's like, oh yes. Why? Every single time someone is so rude at me, like to me, it's Seriously? like, oh my In god, New York. I hate it. Joka kerta. Mä en voi ymmärtää, miten ihmiset on näin inhottavia. Oli niinku millään lentokentällä ikinä tämmöisiä ongelmia kuin jenkkilentokentillä. Äsken esimerkiksi mä olin siis tuossa security checkissa. Ja sit mä olin saanut mun kamppet sitä läpi, mut se niinku rulla oli tosi lyhyt. Sitten he halusi laittaa yhden mun laukun uudestaan läpi, niin ne sanoi, että mun pitää mennä takaisin sinne. Kaikki ne kamoineni ja laittaa kaikki mun laukut uudestaan siitä sekuritista ja avata yksi mun laukuista ja ottaa sieltä niin kaikki eri juttuja, ne näytti mitä ne halusi mennä pois. No sit kun mä menen takaisin, niin siinä kohtaa mulla on ehkä niin kuin 4 tai 5 semmoista lootaa, semmoista isoa lootaa, mitkä menee siitä turvatarkastuskoneesta läpi. Ja ne on niinku just 4 plus sitten tää mun käsimatkatavaralaukku. Ja sit mä rupeen niinku kerään niitä kamoja niinku yhteen lootaan. Mä saan otettua sen mun yhden loodan ja sitten tän käsimatkatavaran sivuun, että mä voin pakata siellä. Niin se nainen alkaa siis kirjaimellisesti huutamaan. Siis se oli silleen, että ma'am, take your stuff and pack them elsewhere. Ja sit mä oon silleen, yeah, I need to put everything in one box so that I can physically get them there. Mut hän vaan niinku on siinä, että joo, että sun pitäisi toimia nyt vähän eri tavalla ja siis aivan niinku todella passiivista, tai ei edes passiivis-aggressiivinen, vaan niinku aggressiivinen. Ärsyttää tää kenttä. Mä oon aina palotuulella, kun mä oon täällä. Mä en voi ymmärtää. Mä en ymmärrä ihmisiä, jotka valitsee olla inhottavia. Tai siis, että jos sä voit olla kiva, niin miksi et sä vaan ois kiva? Se olisi kivempaa sulle itselleskin. Mutta se on ihan niinku